IAB-webinaari, aiheena Attention. Puhutaan siis mediamaailman yhdestä trendikkäimmästä aiheesta. 9.10. alkaen kello 9.00. Sanoinko jo, että kyseessä on webinaari? Voit katsoa sitä ihan mistä haluat. Kotoa, töistä tai vaikka työmatkalta. Länsimainen kuluttaja kohtaa jopa 5000 mainosviestiä joka päivä. Ajatelkaa, 5000. Nyt puhutaan siis siitä, että miten saa sen kuluttajan huomion heräämään. Korvan kuulemaan tai silmän katsomaan mainosta. Kuten aina IAB:n tapahtumissa, puhujakattaus on ihan jäätävä. Katsotaan, muistanko mä ne kaikki, näin niin kuin ulkoa. Dentsu, Sanoma, Bauer, Viomba ja Outshine. Minä ja Discoverin Krista juonnetaan.